Tervetuloa rakkauden aalloille. Ajattelin avoimin mielin lähteä katsoa, että josko täällä olisi noita prinssejä liikenteessä. Yksi vuorokausi. Mun mielestä siitä tulee heti hyvä olo, jos mies on ystävällinen ja ottaa sut huomioon. Ja yksi rakkauden kaihoinen risteily. Olisi kuitenkin sellainen valopilkku elämässä. Saako rakkaus tuulta purjeisiin? Vai haaksi rikkoutuuko sydän jo ennen rakkauden satamaa? Mä sanon pelainen! Sinkku laiva alkaa 25. helmikuuta maanantaina Livillä.